Tänään potun keittiössä tehdään kebab-salaatilla. Mitä siihen tarvitset? Tarvitset siihen Jöransin kebab grillattu ja irtopakastettu ja kebab-lastu. Nämä lastut ovat kunnon kebab-lastuja. Tarvitset myös salaattia. Eihän se muuten ole kebab-salaattia. Ei kun vain kebabit sirisemmän pannulle ja tämä on tosi enemmän Jöörösen kebablasti, se on parhaita mitä tiedän kaapossa. Kaapossa on myytä pitää. Pikku välimaistelu. Grillattua, paistettua Jöörösen kebablastua. Mitle teistä? Mitle? Ei oo kun 5x5. Nää on niin 5x5, että it's the 5.5. No, you are the behind the skins, I'm tasting food. No niin, ja sitten on annoksen kokoaminen. Kootapas nyt annos kebab salaatilla. Siihen minä olen laittanut valmis salaattia. Tuolta taitetaan tuommoista kuin jogurt. Resni, tuo on hyvä. Se on vähän semmoista siihen laitetta, eli semmoset setit. Sen jälkeen sieltä vain sitten kebablastua. Oman maan mukka. Noin. Siinä on vähän lastua. Otetaan vielä pikkusen tuosta, kun pitäähän sitä syödäkin jaksaa. Sinäkin otetaan Jöörani kebab-kastiketta. Noin. Sitten vielä sweet chili sauce. Sweet chili sauce. Ja siinäpä meillä on nyt kebab salaatilla ja ai kyllä on hyvän näköistä. Ja sieltä otetaan vähän salaattia tuohon mukka ja vähän kebab lihoja. Tää on ensi puraas. Ai! Ai. Ei voi muuta sanoa kuin, että on 5x5. Näin tehdään kotona kebab-salaatilla ja on hyvä makuun. Ai. Kannattaa koettaa. Tämä oli potun keittiössä ja ei muuta kuin näin kuvia tulee.